tosi hyvä fiilis totta kai, että et se on ollut niinku unelma pienestä pitäen, niin kiva olla täällä mukana, ja silloin kun kutsu tuli, niin totta kai oli tosi, tosi iloinen, ja vähän tiesin etukäteen, että voi ehkä tulla, mutta en mä silti niinku tiesin, että on mukana. Ihan hyvin on sujunut, että on tullut paljon vastuuta siinä ja on pelannut niinku kaikki pelit, kun on ollut kunnossa, ja tehoja on tullut ihan hyvä määräkin, mutta joukkueena ei mene tällä hetkellä niin hyvä, niin siellä on vielä parannettavaa. Tosi hyvin on viihtynyt siinä, että pärjään hyvin, kun puhun ruotsia, niin helppo tulla sinne sisään, ja joo, tykkään tosi paljon olla siellä. Mä oon nopea pelaaja, tykkään haasta 1v1 ja kuljeta palloa eteenpäin, ja sitten niin olla vaarallinen pelaaja ja luo niin kuin maalipaikkoja. Haluan totta kai nauttia myös, että on täällä mukana ja näin. Ja totta kai haluamme voittaa molemmat pelit, ja tulee olemaan niin kuin hieno tunnelma Olympiastadionilla. Niin, joo.